Hei, tässä videossa kerron sinulle, kuinka voit rekisteröityä verkossa Herbalife-yritykseen, saada riippumattoman osallistujan aseman Herbalifen ohjelmassa ja ostaa tuotteita alennuksella yrityksen viralliselta verkkosivustolta. Rekisteröitymistä varten sinun täytyy mennä viralliselle sivustolle myherbalife.com. Linkki löytyy videon kuvauksesta. Pääsivulla napsauta painiketta, lähetä hakemus tai rekisteröidy verkossa. Uudessa ikkunassa syötä voimassa oleva yksilöllinen sähköpostiosoitteesi, syötä se uudelleen, keksi salasana ja toista se. Tarvitset näitä tietoja myöhemmin, joten kirjoita ne ylös. Napsauta painiketta, luo tili. Uudessa ikkunassa sivun alussa syötä sponsorisi ID-numero 79127666 ja sponsorin sukunimen 3 ensimmäistä kirjainta KON. Syötä sitten rekisteröintitietosi, sukunimi, etunimi, syntymäaika, passitiedot jne. Täytä seuraavaksi asuinosoitteesi ja ilmoita matkapuhelinnumerosi. Tarkista sähköpostiosoitteesi ja tutustu alla olevaan tietoon. Tietojen lukemisen jälkeen rastita ruudut hyväksyäksesi yrityksen uutiskirjeet ja henkilötietojen käsittelyn. Kysymykseen siitä, onko sinulla yli 10 000 seuraajaa sosiaalisessa mediassa, vastaa ei. Alempana olevaan kysymykseen aikaisemmasta yhteistyöstä vastaa ei. Ruutu on valmiiksi valittuna. Napsauta sitten painiketta Jatka. Seuraavalla sivulla lataa sähköinen kopio henkilöllisyystodistuksestasi ja napsauta Jatka. Seuraavassa vaiheessa tutustu Herbalifen kultaiseen standarditakuuseen. Lue ja rastita ruutu sivun alareunassa osoittaaksesi, että olet tutustunut siihen. Tutustu seuraavassa vaiheessa Herbalifen riippumattoman osallistujan ohjelman ehtoihin ja rastita lopussa ruudut vahvistaaksesi, että olet tutustunut tietoihin ja hyväksyt osallistumisen ohjelmaan. Napsauta sitten Jatka. Uudessa ikkunassa näet riippumattoman osallistujapaketin hinnan ja sisällön. Valitse alapuolelta toimitustapa ja miten haluat vastaanottaa paketin. Jos rekisteröinti ja asuinosoitteesi poikkeavat toisistaan, anna uusi toimitusosoite ja napsauta Jatka. Uudessa ikkunassa näet lopullisen maksettavan summan. Syötä alempana pankkikorttisi tiedot ja napsauta maksa. Onnittelut, olet nyt Herbalifen ohjelman riippumaton osallistuja. Seuraavalla sivulla näet ID-numerosi. Alempana on painike, jolla pääset nopeasti omaan henkilökohtaiseen tiliisi. Tililläsi voit heti tehdä tilauksen alennuksella ja tutustua kaikkiin tarvittaviin materiaaleihin. Sähköpostiosoitteeseen, jonka annoit hakemusta täyttäessäsi, lähetetään vahvistusviesti kaikilla tarvittavilla tiedoilla. Jatkossa kirjautuaksesi henkilökohtaiselle tilillesi, käytä rekisteröityessäsi antamaasi sähköpostiosoitetta ja salasanaa. Katso erillinen video siitä, miten voit tehdä Herbalife-tuotteiden tilauksen verkossa. Kiitos huomiostasi.